mitä sä koet, että sä oot saanut siitä prosessista, että sä oot alkanut tekemään nyt enemmän videoita ja esiintymään videoilla? No tähän mennessä ehkä se on vielä aika paljon on kuullut sitä niin kuin oppimista. Siitä nyt itse asiassa lähtenyt kyllä niin kuin tämmöinen lumipallo, että sitten on perustettu Facebook-ryhmä ja asiantuntijasta vaikuttajaksi. Ja nyt itse asiassa eilen me perustettiin asiantuntijatubettajat. Hmm. Videona voi olla aika hyvä väline luoda syvempää suhdetta useampaan ihmiseen kerralla kuin esimerkiksi tapaaminen. Kyllä joo, koska mun mielestä niin kuin videon kautta sä oikeasti pystyt vasta niin kuin tunteen ihmistä paremmin. Joo. Jos sillä lailla puhutaan, että ei tavata reaalielämässä, vaan nimenomaan pysytään tässä niin kuin digitaalisessa ympäristössä, niin kyllä mun mielestä niin kuin video on niin kuin se tietyllä tapaa puuttuva palanen siitä suhdetoiminnasta niin verkossa.